Elää voimalaitos teidän lähellä, jotka lämmittää vesiä. Elää matalissa vesissä ja on nisäkäs. Manaatti, mikä ihme se on? Manaatti, voisiko joku selittää? No, tässä tulee. Manaatti on iso veden eläjä. Selkärankainen nisäkäs. Hännät muistuttaa meloja. Manaatti on kasvissyöjä. Luontaisia vihollisia ei ole. Ainoastaan ihmisten veneet. Sellainen on manaatti. Sellainen on manaatti. Sellainen on manaatti. Sellainen on manaatti.